No niin, eli tervetuloa. Tämän kertaa se videon pariin. Tällä kertaa meillä on käsittelyssä FLIR E5. Lämpökamera käsikäyttöinen. Mulla ei aikaisempaa kokemusta ole näistä muuta kuin dronen muodossa, missä on FLIR One lämpökamera. Ja sielläkin on vasta muutama kuva otettuna. Ihan johtuu siitäkin, että tämä Android-applikaatio, mitä mä käytän puhelimessa, niin se viimeksi meinas käydä silleen, että kopteri meinas tulla järveen. Eli mä en oikein, mun pitää vaihtaa se iOS-järjestelmää. Mä en oikein luota tuohon. Mulla on niin huonoja kokemuksia tuosta Androidista, mutta nyt tähän itse lämpökameraan, eli tämähän on todella kevyt ja kompaktin kokoinen. Ja mehän voidaan sillä aloittaa, että tossa noin, siitä saadaan linssisuoja pois. Sitten laitetaan virta päälle. Sinne tulee tämän näköinen näyttö. Vähän aikaa kestää, että se lämpenee. Odotetaan vähän, että se lämpenee. Tässä on nämä valikkonapit. Tässä on erittäin yksinkertainen tämä valikko, että tässä ei paljon niin ole noita. Elikkä nythän se näyttää siellä kuvaa. No niin, nyt alkaa näkymään. Mä en tiedä näkyykö se siihen, noin. Eli nyt näkyy lämpökameran kuvaa siinä. Vähän aikaa kestää, että se lämpii. Tuo kamera. Ja tämähän on sitten tarkoitettu niinku justiin noiden lattialämmitysten ja sähkökaappien esimerkiksi sähköjohtojen tarkastamiseen hyvä laite. Näkee onko siellä lämpöä ja muita. Hehkuuko langat punaisena tai mitään muutakaan, että tällähän näkee hyvin sen. Ja sittenhän tässä oli nyt se etsii sen lämpimemmän pisteen automaattisesti. Siinä on tuo asetus päällä, nyt se kalibroi. Niin. Tämähän on erittäin pätevä laite. Sitten täältä tulee tää valikko. Täällä on kaikki nää. Täältä pystyy katsoa. Tuossa on kuvaustila. Eli vaikka tuosta nyt noin otetaan vaikka koneesta. Katsotaan koneen. Etteikö se lentokone? Missä se kone tulee? Tuolla. Tämähän on todella yksi. Tässä on yhdistelmä lämpökuva. Tämä on todella miellyttävä. Miellyttävä laite. Tämä oli siis 995 on tämä ja tämä on halvin käsimalli, mitä vissiin FLIRillä on ja tuossa on toi, tuolla puolella näkyy. Mikä myy näitä laitteita? Eli tämähän on ja tällähän mä nyt sitten lähden sinne koulutuksiinkin, että mun pitää vielä selvittää tästä kamerasta vähän juttuja. Sitten tossa tonne saa, sinne tulee latausjohto, tulee tonne, päätyy. Tuota aukeaa tollanen, sinne saa lataukseen. Sitten tuo linssisuoja. Sitten akku. Siinä on akku. Tämä toimii akulla. Sitten mä oon yrittänyt vähän katsella, että missäköhän tämän laitteen toi. Missäköhän tämän laitteen muistikortti on.
No, tässä on tietysti sisäinen muisti. Tästä nyt ei varmaan pysty vaihtamaankaan sitä, mutta... Tämä on erittäin mielenkiintoinen laite. Kaiken kaikkiaan. Todella kevyt. Sitten katsotaan vielä, oliko tässä mitään muuta. Eli täällähän on sitten laturi löytyy. Laturi löytyy. Ja sitten datakaapeli, millä siirretään kuvat koneelle. Joo, ja sitten no, mä tuun kyllä varmaan sitten ottamaan, kun mulle tulee semmosia työkohteita ja muuta, niin, tai semmosia mittauksia, niin sitten mä tuun tekemään video myös siitä. Että miten se käytännössä toimii. Ja tässä on tosissaan suomenkieliset ohjeet. Ihan selkeä, että tässä onkin tää pikaopas, tästä selviää aika paljon asioita. Että toisella puolella on tosta näytöstä. Ja tämmönen kyllä kannattaa ostaa, jos on kiinnostunut noista lämpökuvauksista. Vaikka ihan omaa hupikäyttöäkin, niin tää on todella hyvä ja helppo käyttää. Kyseinen laite. Ja laukku on todella kompaktin kokoinen. Tässä on mukava kantaa tätä lämpökameraa. Tää menee hyvin. Tää menee vaikka selkäreppuun tää laukku. Mutta ei se pidemmittä puheitta, niin mä päätän tämän videon täältä ja olkaa kanavalla ja ihmetelkää. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.